Ja odottaako, hei, odottakaa omaa vuoroa vähän aikaa, teidän ei tarvitse kaikkien olla siinä kantapäillä. Tarkkiin tavataan se lonkka hyvin sieltä, kun tullaan, jalka menee sivulle, lähtee kiertää. Askellus vaihtuu eteen. Sitten nostat joka aidan pystyyn takaa ihan jeretaan. Ottaa hyvä lonkalle, kun saa avata. Tee kunnerrysti. Malttais tehdä se, että avaa sen lonkan kunnolla tuolta noin. Ja sivulle ja jalan sieltä nostaa. Sen takia on helpompi pitää käsiä sivulla, niin pysyy tasapaino paremmin, jos pystyt työtään täältä päältä vielä. Joka kerta rusahtaa lonkissa. Kyllä rusahtaa varmasti. Heittää tuolla. Kuoppasu, ylitys, kuoppasu, ylitys, kuoppasu, ylitys. Ja sitten toinen puoli sama. Eli kun mennään, kuoppase, mene, kuoppase, mene, kuoppase, yli, näin. Juu. Varmaan joka liikkeen jälkeen sama juttu. Juu, aina sinne liikkeeksi. Hyvä, lähtee. Hyvä, just no. Aina mennä jalka sivulle vaan, kun se menette ylittää siitä aidasta, että tulee se kääntö nyt siihen lonkkaan mukaan. Älä pistä jalkaa edellä, polvi edellä. Polvi edellä yli. Näin. Hyvä. Tulee oikein iso kierto siihen lonkkaan silloin sieltä takana. Ja varmasti pitää helutteista se lonkka sitten. Jättäkää vähän väliä, hei. Teillä on helposti tehdä, kun ette te toisen perissä. Siihen malliin treenaatte, tää mennään normaalisti puolet juoste. Se kuukauden päästä jo menee. Menee. Tää on hyvä rytmi. Niin joo, se on vähän... Tulee kuopasu mukaan siihen. Se on vähän sama kuin sitä lenkkoa, että on kuva varattu siltä. Niin, tai tikapuuta. Rytmi päälle ihan näin huonosti. Kuka tekee sen? Nyt lähti. Ja sitten jumppa. Ja sitten kun tullaan toista päin, sama juttu. Ja molemmilta puolilta. Hyvä, 4 suoritusta. Kuvaako toi? Juu, se menee YouTubeen suoraan. Siinä välissä vielä. Jos aita tuntuu vähän korkealta, ota vähän kauemmas itseensä aidasta, jos se helpottaa. Hyvä rytmi on. Oo, hyvin menee. Odottakaa siinäkin taas vähän ääni. Niin on. Tavoittele jalka suorana ylös nosto, ettei me polvesta, että tulee hyvä roistasu. Sitten kun te rupeatte toisen rytmiä seuraa, niin se menee itsessään. Sitten tältä puolen niin tää jalka edellä niin mennään. Joo. Siellä on rytmihakua, tää on koordinaatio. Eikö se oo? Petraantuu koko ajan. Juoksu varjolle. Nyt päin. Hyvä jätkää. Tää itse on viha. Sulla on kunnon reenikengät. Onnekasta on. Hei, koppi, maalivatti aina. Ja nyt toinen kierros vielä. Se on aina 90 pojat aita, kun saatte rikki. Ai meille sitten Panama. 90. Hyvä Ville! Sitä rytmiin vaan! Piip. Menee! Piip. Saa mennä pareikkaan, saa mennä yksinkin, jos tuntuu, että... Mä vedän siihen hatteen työllä asti, että...
Vielä vaan. Sitten menkää sitä reunaa pitkin takaisin, että... Se lähti kamperin pinnalle. Miksi sä lähtisit pinnalle? Menkää sitä reunaa pitkin, et tuu muitten tiellä. Tää. Loppuun saakka. Sitten semmonen 80. Vili, sivu! Sivu! Pojat tulee, mene sivusta. 80, ihan täysiä, mutta... Liki. Tulee. Kiristää vähän, hyvä. Hyvän näköistä jätkät on. Olisiko viimaa 100 ja juu? Kulkee, venakko pelata Estarin sukkasiltaan kun reenaa tällä. Ja toinen 80. Hiljaa. Hei, tuossa on. Täysiä! Kulkee! Hyvä! Hyvän näköistä, tötsälle! Ei lopeteta aikaisemmin! Menee! Hyvä! Toinen vielä! Ei pysy. Haluan mennä toinen perässä. Se on hyvä merkki. Niin. Tää reuna pitäisi olla nostaa. Bravo! Hyvän näköistä! Hyvä! Nyt menkää sinne ottaa huikkaa! Menee! Hei!